12. Ensimmäisenä heittopaikalla Kummelan Frisbee seuraa ja Innovaa edustaen Eveliina Salonen. Ja Prodiskusta edustaen hallitseva Suomen mestari Henna Blomroos. Seuraavana heittopaikalla Lahden Frisbee-klubia, Prodigia ja Powergrippia edustaen Siini Lindholm. Paikalla Oulun Frisbee seuraa ja Discmania edustaen Jenni Eskelinen. Thank you.
Hienoa. Hienoa, hyvä. Thank you.
Yes.
tarkka. Ei tällä kertaa. Hienoa. Meinasin luikastuu. Thank you.
Joo. Hyvä.
Perfecto. Joo, hieno. On. Thank you.
Ole hyvä.